Bravo, kolme lyhyt YK. YK, OK. Fem pers i bak. Päivä. Kuuluuko tästä nyt? Hyvin kuuluu. Joo. Noniin. Puoli voittoa. Bravo 3 YK joukkojen verkossa. Jos haluat, niin voit ottaa sen Bravo pitkän kuuntelun samalla, että nekin kuuntelee sitä. Eikö meillä intercomi tässä vehkässä? Bravo 3, YK joukkojen verkossa. No tota. Laitetaan nota tuo keltaisen additional tuolta ace-menusta. Ryhmä radio YK. Hyvä YK. Bravo 02 verkossa. Bravo 3 kuuli. Bravo 01 verkossa. Sen keltaisen radiokanavan me päällä. Tää lyhyen Ctrl P:tä kun painaa, mikä tää oli tää meidän oma? Käytä sitä Ace Interactia, äläkä sieltä manuaalisesti yritä. Tää siis sunhan pitäisi olla automaattisesti meidän omalla ryhmäkanavalla, mutta jos et oo, niin pana kartasta briefing ja commanden signaali sieltä tää Bravo 3 set. Oliko se niin, että Sepellä oli toi Sinko? Katsotaanko oikein? Nyt taitaa kuulua. No puhuppa jotakin sinne. Sam-testi, emppu-testi. No niin, hyvin kuuluu. No niin, hienoa, kiitoksia. Oliko Sepe... Säädän vielä emppu ottaa se keltainen radiokanava, eli Control Windows ja... Sepe, oliko sulla se RPG-7? Ace Interaction menossa siis. Joo. Tää tulee radioslaina, niin BMP3 ja Fadakki. Sepä kuuletko? Näin radion kautta kuulla, mutta mulla ei vissiin noin pinnit on vieläkään kohdalla. Nyt kuuluu radiossa. Oliko niin, että sulla on toi RPG-7 kannassa? Joo. Herra kersantti, paljonko on ilmanpaine tällä hetkellä? Herra kersantti. Harkitsen, mitä vastaisin tuohon. No samalla kun mietittiin niin mikä on maan lämpötila ja ilmalämpötila? Se on miinus 12, ainakin ilma. Mä oon roudassa. Niin valmisteleko sä sitä epäsuoraan tulen ampumista noilla? Joo. Niin että se on noin tarkkaan, että niihin pitää... No ei, ei niitä onneksi pysty muokkaamaan, mutta siinä on niinku mallinnettu ne napit, mutta niitä ei voi pyöritellä. Okei, no helvettiin hyvä. Pistäkää se ryykanava päälle sieltä. Joo.
Ja tosiaan Empu, saitko laitettua sen lyhyen radion additionalin tonne meidän omalle kanavalle? No nyt on kyllä hyvä kysymys, en tainnut saada. Elikkä paina Control Windows, elikkä Ace Interaction. Joo. Siellä radio settings. Hetkinen, siis niinku fadakki. Ei, jaa, joo, nyt joo, radio settings kyllä. Temppalin medikki ja kellonen. SMF, onko sulla mikä asestus? Nyt laitan keltaisen. SMD. Nyt sulla pitäisi okay, toimia se ota. Ja tuommoinen kertasinko tuolla repus. Joo, no lähinnä se STV nyt tossa on se mitä haettiin. Sitten intercom oli self interactionin kautta oli Windows nappi, intercom channel ja crev. Jees, laitan. Saat takapenkkiläiset hölöttää ihan rauhassa eikä häiritä meidän toimintaa. Siitä puheen ollen, kuuluuko joukkoverkossa mitään? Mulla ei tule radio ainakaan lähetyksiin. Ei siellä ei ole kuulunut mitään. Kuka perkele on heittänyt map-tuulinsa pois? Voi jumalauta. Bravo 3, YK joukkoverkossa. Tuolla on muuten tuota, niin kolme tulkit, niin otanko valmiiksi jo? Tai kantsiiko meidän ottaa valmiiksi? Onko meillä jokaisella tällä reppu? Eiköhän sinne vaan. Itse ainakin ottaisin tulkit jo valmiiksi. Sitten tuota, niin meillä on tuota köyttä, jos alkaa vituuttaa jossakin vaiheessa. Tai sitten jos joku alkaa vittuilemaan, niin sitten myöskin vähän on sille, ottakaa Miki SMF, ottakaa te sininen, niin vähän pystyy erottaa kuka on missäkin. Ja minä ja Temppa voidaan huristella valkoisena edelleen. Kiitos. Ja Empu pitää kanssa värjätä itse keltaiseksi, noin justiinsa. Nyt näyttää oikein hyvältä. Mulla ei ainakaan näy Blue Force Trackerissa tällä hetkellä muuta kuin Alpha 10 ja Bravo 1 tuossa. Ja muut päivittynyt, jos niitä olisi olemassa tuossa. Muut on, me ollaan varmaan vaurien sisällä. Mä en tiedä, toimiiko se silloin. En tiedä. Mikä siellä ulkodan tilanne pöpelee, onko paljon ihmisiä vai onko kaikki vaunuissa? Kaikki meidän ryhmästä on vaunussa ja suurimmalta osin muillakin on kaikki tuolla vaunussa. Yksi ukka tuolla pihalla on. Jees, hyvä. Katsotaanko täällä Alaffan ukkoja? Se meillä on oma loppujoukkue. Hyi vittu Immonen, sulla on paskaset kengät. Oisit edes vähän voinut puhistaa ennen kuin tuut tänne sisään. No mitä vittua? No niinpä näin. Ei, sulla on samalla lailla. No. Jumalauta, Sepellä on muuten ärtsyn näköinen piekinraiskaaja siinä AK:ssa. Tota Reveli, saanko me liikkua muotoon johonkin, missä meillä on loppujoukkue? Loppujoukkueen odas pistämme markkerit takaisin päälle. Mun mielestä meidän pitäisi olla tämän... Me ei saada liikkua se startin aikana. Se on totta. Mut mun mielestä meidän pitäisi olla niin kuin tämä meidän joukkueen eteläisen ryhmä tässä spawnissa, jos mä muistan oikein. Koko vitu osapuoli on rikkonut sääntöjä, kun te olette liikkunut sieltä spawnipaikalta. Ei ole hetkinen, tuossa vasemmallahan on meidän omat, vaan Alfa on mennyt muotoon. Bravo, ei. Alfa rikkoo sääntöjä. Alfa mulkut. Voiko tuhot? Mikä speedi mun täytyy laittaa, että saan tämän lokalin toimimaan? Siis TeamSpeakin puheennappi. Niin, mutta siis radion kautta tämä toimii niin kuin TeamSpeakin kautta, mutta kyllä. Mutta jos mä saan lokalin toimimaan, mikä speedi mun täytyy armassa laittaa? Hei, kun sä laitat TeamSpeakistä puheennapiksi sen, mikä sä haluat lokaaliksi. Sä tällä hetkellä puhut radioon, mikä on Arman määrittelemä capslocki. Asiakunnassa. Eli mulla on esimerkiksi niin, mulla on ihan voice activation käytössä, niin se on vaan kun päästään... Hyi hit!
hitto. 2022 käyttää voice activation. Mikä alfa? Ei välitä muiden mielipiteistä. Elämä on helpompaa. Yrjistä. Eli periaatteessa nyt täytyisi niinku kuulua tuota, kyllä kuuluu. Tää lokale. Kyllä. Aasikunnassa. Onko sulle oikein noi, hyvältä kuulostaa. Onko sulle ne napit selvillä, miten tätä äänivoimakkuutta pystyy, eli sulla on kuiskaus, normaali puhe ja sitten on huutaminen? No en kyllä muista. Se on control ja tab on niin kuin oletusasetus. Oikeassa alkuomassa pitäisi olla tuommoinen ikoni sitten. Et jellingiä aina päällä. Ei jellingiä päällä, vihollinen kuulee. Joo, ne oikeasti toimii aika hyvin, että kuiskasuta tai se puhe normaalisti ja sitten kuiskaaminen päälle, kun on ihuja lähellä. Niin, varsinkin nyt, kun on radiot, niin ei ole hirveästi syytä huutaa koskaan. 4000 metrin tämä pitäisi toimia kakerien mukaan, tuota, niin tämä huuta vai? Vastapuolella ei ole yhtään suomalaista. Mä nyt oikein katsoa tänne. Englantia puhut siitä jotakin tietää. Eikö näissä saa kanssa ottaa vihollisen radiot käyttöön? Ja ei saa. Löytää ruumi. Okei. Okay. Se on sit muutettu. Viholliselta saa ottaa ammuksia, sitä tarpeita ja granaatteja, mutta ei mitään muuta. Okay. Ei aseita, ei univormoi, ei ajanauvoi. Okay. Kuka sillä tusautti vähän? Kuka meillä on koaksaali pyssyssä? Ah, minäkö se osuu siihen? Kai edes osuu johonkin iso upseeri. En mä edes tiedä, mä en edes kattanut. Taivaalle onneksi osoitti tuot piippunäköjä. Oliko altta bäysi? Eikä ollut, kun tulin takaisin, vaan osutu käsi tuohon hirnäppään. No niin. Ihan muuten vaan päätin. Tippuu tuonne vihollisen spavniin, joku kuoli sieltä. Vähän niin herätellä porukkaa. Tehtävä alkaa kohta. Kun humalainen briti rupeaa huutaa saa global chattiin. Okay. Ei onneksi se niin fiksu systeemi, että ne ammukset poistetaan heti, kun ollaan oikeastuttu. Okei. Okay. Kokeilin tota etukäteen sitä, just noit kahta PKM:ää tuossa kärjessä, ne on kyllä hirveä keksintö. Mitään ne ei näe, ja asetta voi kääntää ehkä niin kuin 15 astetta. Se on tarkoitettu juurikin vaan rynnäköimiseen käytännössä, että jeppä ei voi sohia, jos siltä tuntuu. Siinä sohit, siinä ei varmaan ole mitään tota vakauttamista. Nimenomaan sohimista. Oikeesti vittu noin hiljasta tuolla vitun pitkässä. Hyvä vaan. Se on kyllä ihan totta, mutta siltikin mietityttä. Ehkä mehän oltiin nyt tän ykkösen jälkeen. Kyllä. Joo. Ohjatkaa mua sitten, mihin ajetaan. Joo, kyllä. Tuossa on vaununumerot 201, 202 ja meillä on vissiin sitten 203. Näin pitkä lottoisin tota Alpha Rotatalla ykkönen, joo. Alpha 3, this is Alpha 15 on your short range. Kaikilla ryhmiltä ilmoitus, että oletteko te valmiita liikkumaan käskystä. This is Bravo 3. Wrong channel. Hyvä pummeri. Bravo 3 valmis liikkumaan. Mennäänkö muotoa reveli? Bravo 2 valmis liikkuu. No, moottori käynnissä ja suuntaan 200. 200. Kyllä varo kiveä sinne, niin vedä sinne vaan. Ja vedä ton takemmaisen vaan ohi itse siihen väliin. Me aloitetaankin ärhäkkäpeli, mitä helvettiä. Me aloitetaankin ketteräpeli, mitä helvettiä. Ken joukkoja odotellaan, täällä on yhdellä vuonolla teknisiä ongelmia. Tottunut ajaa jotain vaunoja, niin aina ajatellaan, että ne on jotain hevosvankkureita, jotka kääntyy niin vitu hitaasti, mutta tää ei kyllä semmonen vehi. Okay.
03, ottakaa 011, ei hyppää teidän kyytiin. Mä hyppään sinne. Pitäisikö oikein avata kallia? No niin, bravo, yksi valmiina lähti. No niin, liikkeellä. Mä tulin tänne teille vittuun. Ei se saa. Edessä olevaa vaunua. Se meni oikealle sinne. Sillä tuntuu se mitä aihetta voi olla, kerran vaan ammuttiin siellä startin aikana vahingossa. Kuskilla on sitten aika putkinäköinen, että mä näen niinku 30 astetta oikealle ja 30 astetta vasemmalle, että... Joo. Törnauttaa vaan tässä vaiheessa, ei me vielä tarvita sua, tai tykkien. Niin joo, tässä on tämmönen vaihtoehto. Vasemmalla vaan sinne. Ja nyt sua ei tarvita, että sä oot ihan turhia. Mä voin itseasiassa tykkiä pyörittääkin, vaikka sä oot törnautissa, niin sitä suuremmalla syyllä. Joo, en mä muistanut, että tässä on tämmöstä vaihtoehtoa. Melko luksus. Meillä on tosiaan tää intercomi, niin sun ei tarvi sinne radioon puhua, vaan voit ihan lähipuolella. Aa, niin. Jees, sori. Joo, ei, ihan vaan. Aattelin informoida. Joo, hyvä. Kertokaa vaan, kun mä teen jotain tyhmiä, niin... Juu, sehän on vaan sitä varten se radio, jos mä hyppään ulos, niin pystyn pörisemään tänne. Juu. Nyt onkin hienoa pelata taas armaa oikein kunnon eventissä. Tottunut pelaa jotain King of the Hillia tai jotain muuta sellaista paskaa, niin... Vastaa vauvua, että tähän näköjään pysähtyvät. Meen vähän eteenpäin vielä. Ei, kyllä ne jatkaa liikettä. Ryömimistä nopeutta varoa sinä jalkaväkkeen. JV-väistä. No. Vittu. Ei ollut kyllä mun vika, jos ei alle. Ei jäänyt. En menetä päiväunieni siitä. No suuri todennäköisesti se oli vaan ruotsalainen. Niin... Se oli jo ruotsalainen. Bravo 1 OOM:lla jalkautetaan ja siirretään vaan osaamaan. OOM:lla jalkaväki mennä ulos. Jalkautus. Mä hyppään kanssa ulos tästä, niin mennään sitten kahtamatta paikkaa. Kiiviä ruveta tällä hetkellä, että vaunut poistuu tästä paikalta sen jälkeen. Jäädään kykkimään piiloon tonne mäen taas. Mennään tonne länteen seuraavaan metin. Ja kameran välissä saa mennä ottamaan, kattamaan paikkoja tonne. Kyllä saatte. Ei oo kiire, mutta voitte alkaa ajattaa vaunua sinne. No vaunu voi seurata minua. Seuro, okei. Mikä nyt vittu? Jalkaväki väistää töt. Älä juokse talle, lääkintämies. Sä lakaat ainakin ihan huolella. Kyllä harmi. No niin, eli jalkamiehen jäädään tähän ryhmänjohtajan asemaan ihan suosiolla mäen taakse, ei mennä sinne pööpöilemään. Otetaan tämmönen. Mulla ainakin lakaa ihan saatanasti, teikäläinen oli jo täällä ennen kuin mä huomasin, että sen liikuitte. Okay. No ei se mitään. Tässä voidaan ottaa tämmönen mukava kahvitauko ja odottaa, että komppania tekee liikkeitä. Eikö jos vähän saa käy kurvista? Ei vielä. Ja pistetään kypärä päähän. No ihan hyvä, hengalkaa siellä. Me tullaan JV:llä kans vähän sinne lähemmäs. Mä tätä tien reunasta. Siinä on meidän komppanian päällikkö ja huoltoupseeri. Onko meillä puita mukana, saisi vähän lämpöä tänne? Mä heitin lapion pois, sillä olisi voinut hakata tästä näitä kuusia.
Jees, odottakaa tässä, mä käyn nopeasti vähän kiikroimassa, miltä toi hyökkäysmaasto näyttää. Kymppi yksi. Kymppi. Jees, kiikaroidaan vihollista. Jos huomataan vihollista, niin onko lupaa ajattaa vaan asemaan ja avata tuli vai odotellaanko? Joo, joo, vaan vaan asemaan ja tulta. On vielä ainakaan näkynyt mitään. Joo, ei. Tätä, ei tätä pitkällekään näyttää. No, odotellaan, että Alfa vetää vähän tuulta, niin ehkä se paljastaa niiden asemat. No joo. Joo. No niin. Teiköhän me siitä mennä jotain tuota punaista viivaa. Mennään vikana kuitenkin. Kaikki ryhmät vois valmistautua sinne. Jalkaväki sinne ykkösen asemin lähellä, että lähdetään liikkeelle. Toi Alfa näyttää olevan pääseneen tonne A-lykköselle ilman kontaktia. Kolmonen sai, liikutaan. Kakkonen sai. Jees, kahvitauko seis. Alfalla ei ole mitään kontaktia, niin me siirrytään lähemmäksi meidän hyökkäysasemia. Sot kartan auki. Me ollaan nyt tuolla kilo 10 asemalla. Mennään tuosta tuon mäen takaa tuonne rakennuksen taakse, missä on toi Bravo 1 merkki. Odottamaan hyökkäyskäskyä. Eli jalkaisin perässä Mars. Mä tunnen kyllä jonkun toisenkin. Vaan olla tiedoksi, jalkaväki lähtee siirtyy lähemmäs hyökkäystasoa tuonne Bravo 1 merkillä. Vaunu, sä jäädä asemaan. Yes, ollaan tässä. Joo, lähdetään IV liikkeelle. Alfa menee tuon kovaa vauhtia. Perään vaan. Ykkönen liikku. Odotan tässä hetki. Oletettavasti ei mitään kontaktia tuonne aalla kakkoselle asti. Sinne vaan. Jees, joukku aloittaa hyökkäyksen. Tupla C. Ykkönen lähtee tuossa meidän edessä jalkaisin. Me lähdetään kohta niiden perään. Et seuraava 200 metriä voi mennä ihan niin kuin... Lähdetäänkö vallaryhmään perään? Vaan niin kuin sanotusti nopeet. Mä jääkö tähän? Vaunu jäkää sinne toistaiseksi. No niin sano sitten, kun tarvit. Kuitti, ei oo oikeastaan mitään vihollishavaintoja missä vielä. Ota se pese ase kätteen, se kuluttuu vähemmästä. Joku lärveiskin. Jees, lähdetään mekin menee sininen, ottakaa kärki, lähdetään eka suoraan westiin. Noin 200 metriä, sen jälkeen lähdetään southwestiin ykkösen takana. Sepä lähdetään. Niin joo, siis... Eli sininen partio tarkoittaa myös sinua. Mm.
vesti laittaa, eli ollaan afekokkavi osasta. Joo. Kolmonen on 100 metriä ykkösen takana liikkeellä. Jes, ykköseltä tiedoksi puna, ykkönen on tällä kartan rajamassa, jatketaan kohteille. Jatketaan ton ykkösryhmän peesissä ihan tota kartan länsireunaa pitkin. Ykkönen kone, pitäisikö me ottaa yksi vaunu tähän meidän hyökkäykseen mukaan? Joo, voitte tuo vaunu ja press. Keltainen, nouskaa vaunua ja voitte tuoda sen tänne hyökkäystasalle. Kolmonen on nyt tuon A1 linjan tasalla. Kiitos. Jos saavutte siihen, niin sen jälkeen ryömittäkää tämän etenevän jalkaväen perässä. Levittäkää vähän, jolla ihan nää ryysiksi sä ajat. 10-1. Ykkösellä kontakti. Kartan vestireuna. Bravo 1, suunta noin 2.30, etäisyys noin 400 metriä, eli MSP2 pohjoiseen. MSP2 pohjoiseen, eli ihan kartan vestireunassa, kun vihollisen ryhmä ykkönen on kontaktissa. Kolmonen lähdetään me levittää tuohon ykkösen vasemmalle puolelle, että mennään southwestiin. Tuohon oman jalkaväen tasalle, sit jos on vihollishavainto, niin avatkaa tuli. Kyllä. Miki, okei. Se on tullut osu. Hyvä. Jatketaan liikaa tänne sautiin. Eli ottakaa sininen tahon seuraavalle kiville. Tuon, aha, okei. Ykkönen tiedottaa. Ykkönen puskee varovasti tuonne suuntaan 2.30-2.40, että päästä ampumaan vettäytyväiselle äkkiä. Kolmonen sai, me ei liikuta sit siihen teidän selkään. Joo, kakkonen sai, me tullaan ykkösen vanhaan asemaan. Jees, ykkönen nyt liikkuu jalkaisin tuohon viholliskontaktiin, katso onko siellä ketään vetäytyvää vihollista, eli tarkistakaa kohteet, alkaa ampua selkään. Ykkönen kymppi. Ykkönen. Pääsettekö te eteneen? Päästään etenemään aika kiinni. Vihollista edelleen tuolla, mihin on ammuttu. Otetaan puskeen eteenpäin. Demari tukee. Olen joku ottanut osumaa. Käykö sitten temppa katsoa tuon sinisen partiot? Tässä on vielä paljon mitään. Ykkönen
tiedottaa nyt varovasti tulen kanssa, älkä ammuko liian alas, ykkönen alkaa olla aika lähellä. Siinä ne oliko meillä haavoittuneita? Ei vielä kuulu. Ko hyvä. Ollaan tässä vähän aikaa, en pyysitä tuohon tuon. Vähän liikaa tulta menee jo. Tuon ykkösen päälle. Ykkönen tuominen, onko se toi punainen savu, mikä? Punaisella savulla kaivettuja asemia ainakin. Punaisella savulla vihollisen kaivettuja asemia kieltä, niin jos näette, niin antakaa sinne jotain konekyväriä. Edessä mahdollinen bulldog southwest. Kakkonen, kolmannen kymppi. Kolmannen. Kakkonen. Eikö meitä lähteä jalkaväällä sen ykkösen perään? Kaksi, kaksikymppi. Joo, kakkonen ainakin liikkuu perässä vähän takavasemmalla. Joo. Ja ykkönen tiedottaa, jos ei ole tuo Bluehorse-trackeri päivittynyt, ollaan tiestä noin 5. Eli lähdetään liikkeelle tuonne southwestiin. Ihan kohta noin tuollaiset isot kivet, jotka näkyy tuolla. Suunnassa noin 225, sininen ottaa kärjä. Ryhmä ylittää tuon tien. MS Perkstiin. Onko ryhmiä tai kenelläkään tietoa, että missä sitä vihollista olisi niin kuin enemmän? Ykkönen tiedottaa ainakin täältä Dragon Steedestä suoraan vestiin kuuluu vieläkin moottori äältä. Hyvin mahdollinen bulldog, että se on parin sapsimus. Ollaan jo näköjään ykkösen päällä tässä. Uitti. Jostain vestissä kuuluu jotain moottorin ääntä, niin ne ei nyt etene sinne. Kolmannen kymppi. Kolmannen. Takaa tossa sä sun bemarissa, jälkeenpäkin siihen Dragon Treatiin siihen linjalle sitä tien myötä sitten, ja koitais kannata sinne R-kutosen suuntaan, jos näkyis sitä. Kolmannen.
keltainen, tarvittaisiin teidän vaunu tänne eteen. Täällä olisi ykkönen tiedottaa pullokki perään, just äijät kyytti. Ykkönen, koita puskea sinne etelään, sen omalle asemalle, ottakaa se siitä asemasta. Kakkonen voi koittaa. Ykkönen saa, koitetaan puskea. Otetaan tähän nyt asemat ja seis. Hyvä, ryhmä. Meidän tavoite on nyt sitten ykkösen tavoite, tuli saavutissa on nuo talous. Niin meidän omat lähtee nyt tästä pois, niin kolme otetaan tästä asemat kahdistyspestiin. Mikä oli käsky. Pestiin. Koittakaa puskea sinne, ettei ne kamo ei merkille, niin se bulldogki otti irti sen kauempana. Kakkonen sain. Eli ykkönen tiedottaa, bulldogki otti tuota alueen vesti laittaa irti. Sillä oli joku ryhmä kyvissä. Mikä se on? Mä? Onks tää partiokanava? No omas mielessä mä olen ottanut sen. Onks yhdelläkään ryhmällä tappia? Kolmasella ei tappioita. Kakkonen ei tappioita. Ykkönen ei tappioita. Onks nyt partiokanava? Kukaan nähny yhtään ruumista? Kukaan nähnyt yhtään ruumista. Muistakaa sitten, että meidän siellä etelässä on niitä alfaa ja tämmöset omia. Vihollista 200 metriä etelään Bravo 11 merkiltä. Yksittäinen. Ryhmä lähetään hitaasti tonne Southwestiin tän tien vasenta puolta metsää käyttäen. Otetaan tuonne tango viidellä asti, jos päästään. Sinne taas kärkeen totutusti. Vaunu, me herätään, että te otatte sen BNBn tänne kivien vasemmalta puolelta. Joo, ei me tuosta loikärven hampaista läpikään mennä, että kenen se pitää tulla. Tullaanko me se ryhmän perässä ryömiä vai tota... Joo, ryhmän perässä ryömiä, ei tehdä täällä mitään. Koomuna lähtee etenä tän tien myötäisesti, me ei tehdä täällä perällä mitään tällä hetkellä. Joo, älkää ylittäkö ennen kuin se kakkonen on asemissa, mutta muuten voitte valmistaa. Kuitti, jätetään tässä kakkosen takana. Joo, nyt se ykkönen teidän perään. Toista ykköselle. Ei teille vielä mitään, mutta odot. Kopa. Onko siellä kova kontakti? Tässä on ykkönen lähellä, että meidän kontaktia on yksittäisiä vihollisia ammuttu saavuttiin. Voitte, otetaan liike sitten seiseen mennä samaan ryysikseen. Siirtäkää tekin sinne pohjoisen tielle kolmosen perään ja valmistautukaa ylittää se aukeen. Täällä on niin vähän tätä vihollista, että kohta varmaan tehdään hyökkäys tuonne seuraavaan vaiheeseen. Tää ryhmä tähän Southwestiin, se 75 metriä tonne montun pohjalle, sen verran tulee luoti jostain. Joo, me oli punaista savusta meihin päin 50 metriä. No eli vihollinen on siellä aukeen toisella puolella vähän. Kymppi yks. Voin olla tiedoksi, ryhmä on nyt tossa A4 merkin vieressä. Siinä ykkönen tarvittaa A-tarvikkeita vaunusta tässä Bravo 11 taloon. Toista. Vasemmalle tulla.
näkyy punainen savu. Niin... Odotellaan tässä hetki, odotetaan kakkoselle vähän tilaa. Kakkonenkö? Kakkonen. Näkyykö siellä mitään? Jotain JV-kontaktia nyt havaittu Southwestissä tuolla aukeen toisella puolella. Niinku Romeo viitosesta etelään, vai? Joo, ilmeisesti. Selvitän vielä. Kuitti. Kolmonenkö? Kolmonen. Ylitä sinne Romeo 6 metsään ja siitä puske sinne etelän vihollisen. Läkää sitten jalkaväki enää olevat tässä meidän vaunun lähellä, kun me lähdetään liikkeelle tänne. Juu, jalkaväki lähtee nyt liikkeelle. Rykästään tästä tämän aukeen ohi jalkasin Southwestiin. Tavoite Romeo 6. Sinne lähtee ensin. Ykkönen. Kun selviätte, niin yrittäkää Romeo 6:lle ja jatkakaa puskemista Juusolaan. Kakkonen tiedottaa, että vihollisen bulldogki on jossain siellä Alpha 2 Objective 2 metsässä, luultavasti kytiksen. Immonen. Koittakaa pitää se silmällä. Koska se vaan esimerkiksi tuohon oikealle puolelle katsoa tuon aukean yli. Eastiin on ollut vihollista ja myös niin Southwestiin. Et kattokaa kakkonen sillä, ettei Southeastista etusta vihollista myös. Kolmonen lähti ylittää. Kolmonen lähtee ylittää tossa meidän. Jee, hyvä liike, ei pysähdytä vielä aukealle sinne metsän sekavaa. Juusolan rakennukset näkyy jo tossa meistä Southwestista. Jees, edetään hitaasti nyt tässä metsässä ja aseet siihen suuntaan. Meillä on nyt hyökkäyksen kärki. Kolme on nyt Romeo 6 tasalla. Juusolla rakennukset näkyvissä. Ei viholliskontaktia. Joo, jatkakaa siitä vaan suoraan eteen. Keltainen, jos te ette näe mitään, niin voitte tuoda sen vaunun yli. Se oli se Rome 6 jo vallattu, niin haluatko ykkösen sinne vai mihinkään? No siis sitä kautta etenee, että sinne Juusolaan. Jatketaan jalkaväki tästä tuohon South Southwestiin, tuonne tielle asti, jos ei törmätä viholliseen. Mahdollisesti paskottiin nyt bulldogki noilta reveliin. Hyvä, me ei ole tehty yhtään mitään nimittäin täällä. Ilmoitan joukkueeseen, että siellä on tuhottu ajoneuvo. Staminatauko mulle. Selvä, kahvitauko. Levittäkää vähän tähystys tonne Southwestiin. Ilmeisesti toinen vaunu. Oma kaatu. Samalla suunnilla. Mikä meitä ampuu? Vaunu. Joo, sori. Kolmonen Romeo 5, stamina-tauko, ei viholliskontaktia. Mihinkä suuntaan te lähditte tuosta äsken tuosta kiviltä? Me ollaan tuossa toi T-risteys, niin me ollaan siitä itään noin 75 metriä. Temppa, mikä sen haavoittuneen tilanne? Reikiä täynnä tässä paikata. Kuitti paikkaa, sitä ja muut vedetään happea sillä väliin.
Ykkönen tiedottaa RJ Romeo 6, otetaan ryhmäkassaan tässä ja jatketaan sitten hyökkäystä. Bravo 10. Ykköselle tiedäks kolmannen testi suoraan etelään, ei viholliskontaktia, otettiin vähän friendly fireen, niin paikataan. Kuitti 3-1 ottaa tosiaan ryhmän kassa ja jatketaan sitten tuonne Bravo 1-2 markille. Meillä on loppuryhmä, missä vaan tossahan ne on, ei mitään. Bravo 10, Bravo 0-3. Bravo 10 tippu, Bravo 15 kuulolla. Tuhottu yksi kappale vihollisen bulldogki Romeo 5, Romeo 4 välisellä alueella. Tuhatkaa lisää. 0-3. Onko mitään tietoa kuinka pitkällä alfa on? Alfa on tällä hetkellä MSP kakkosesta sauttiin suurin osa. Kolmonen sai. Alfa on tällä hetkellä liikkeellä sinne omalle vastuualueelleensa. Ilmoituksia temppasit, kun haavoittunut on kunnossa. Joo, ei oo vielä. Keltainen, mikä meno? Ollaan vaunun kanssa. Ammutaan tuonne Romeo 4 itään 200 metsään. Siellä on jälkäväkkejä violettiin savuu. 3-1. Mikä on teidän sijainti? Mikä? Teidän risteyksestä itään 75, korkeuskarja 54. Joo, näkyy nyt tossa. Eli ykkönen lähti nyt Romeo kohdalta suoraan pestiin kohti Juusilivassa kunnassa. Ryhmälle tiedoksi, toi ykkösryhmä tulee tästä meidän läpi varmaan hetkenä mennä hyvänsä. Ne jatkaa tonne vestiin. Ollaanko me kunnossa? Temppa, ollaanko me liikuntakunnossa? Joo, se kuittas ainakin äskettäin. Onks temppa afki? Ilmeisesti. Annetaan sille hetki ja lähdetään sen jälkeen liikkeelle. Tai itse asiassa... 15 kaikilla ryhmillä aloittaa, mikä tilanne. Ykkönen, Romeo 6, Juusolan välissä. Juusolassa noin minuutin päästä. Lähdetään ryhmän liikkeelle southwestiin tätä metsäkaistaletta pitkään. Tavoitteena siellä on pari semmoista tiilasiljoa. Reveli tiedoksi vihollista on jossakin Romeo 4 tai Alfa niin vaunulla. Kuitti, eli meistä suoraan etelämahdollisesti vihollista. Joo, ammutaan kannalla sinne. Bravo 2, sen pitäisi liikkua koko ajan siellä. No, me otetaan kiinni, me mennään vaunulla. Kolmonen on Romeo 7 itään 200. Liikutaan tällä hetkellä southwestiin, ei viholliskontaktia. Tällä hetkellä koko Bravo-tavoite on ottaa Romeo 9 haltuun, Romeo 7, Romeo 4. Ykkönen tiedottaa, putsataan Juusolaa e-kontaktia, edetään Westin kohdalla. Jees, jalkaakin pistetään ketju pystyyn.
tuohon south eastiin, suuntaan south, sieltä saattaa olla jotain random vihollisia. Kukaan Romeo 8, kattokaa jos saatte haltuun Romeo 9. Niin south eastiin tähän metsään ketju pystyyn tähän. Ykkönen saa Romeo 8, sitten Romeo 9. Kolme on nyt tässä Romeo 7. Kymppi sai. Ottakaa kolmonen siitä sen metsän reuna haltuun siitä teidän eteläpuolelta. Kuitti. Bravo 2 tilanne. Kieltäinen, me aletaan... Kieltäinen, me haluttais... Vihollisen vaunu ottaa irti tuossa. Noni. Joo, southwest menee west suuntaan tuolla aukilannessa. 50 metriä, 80 break, break, vihollisvaunu Romeo 7 länteen, 200. Menee Juusola sinne länsilaita. Tuleeko näin veli sinne? Kyllä. Onko teillä kykyä huomata se vaunu? Ei ole vaunu ajoita niin Juusolan länsireunaa ykköselle tiedoksi. Onko se on aukia niinku south vai north laidalla? Bravo 20. Ei meni tarkempaa tietoa missä kaulassa. Jossain Juusolan vestirajan eteläpuolella. Vestiin. Varmaan on vestirajan rakennukset siitä suoraan eteen. Neljä risteys haltuun. Lähti liikkeelle toista. Eteläänpäin sieltä Juusola. Ylittäkää aukea teidän vestiin, anteeksi. Tuonne Romeo vitoselle, sieltä kun katka sautti, ottakaa Romeo 4 risteys haltuun. Nyt osuu peräpanssari. Katkaa siitä sauttiin. Kakkonen sai. Ykkönen tiedottaa, ykkönen disabloon vihollisen bulldogin. Vaunut pysähkö saavuu tossa aukealla. Kymppi sai, hyvää duunia. Ykkönen tiedottaa, ykkönen tuhoon vihollisen bulldogin. Kymppi sai, välitetty kilolla. Tää vähän mälsää, kun itse pääsee ampuu. Kymppi, bravo 1. Mikä teidän vahvuus on? Se vielä se vaan on tuhoutu, mutta kieltäinen me silti haluttaisiin sitä jättää tukemaan ryhmää. Meillä on tässä Romeo 7 etelään semmoinen 7 JV plus vaan. Me ollaan tässä Juusolassa ollaan tällä kolme vahvuus. Okei, koitti, pysykää siellä. Jatkoko se sininen vai se meidän Northwest kuuluu? Niiden pitää soittaa. Bravo 30. Kolmonen. Vahvuus. 1 plus 4, eli täydet, ei tappioita. Mikki, mikä sijainti? Bravo 20, mä aletaan, että teillä ei ole tappioita. Tässä on vähän niinku vestiin päässä piirissä. Siinä mihin käskit meidän alun perin. Joo, kuitti. Sepä vaihti teitä. Odotellaan nyt tässä. Vähän vaikuttaa yksi, sieltä toi toinen joukko jäljen jälkeen. Roomea 8, Roomea 9. Roomea 8, puhdas ajakontakti. Roomea 8, puhdas. Bravo liikkuu. Roomea 9, kuitti. Roomea 4 suunnalla vihollisen ryhmä 2 kontaktissa. Romeo on nelosella kumman vihollinen, että meistä salttiin. Sinne tulkaa tänne ryhmäjohtajan luo. Täystys etelä. Minun päälle tippuu granaatteja tänne. Nousella nelosella etäisyyttä. Ryhmäjohtajasta suoraan etelää. Noin 150 metriä kokonaan ryhmä, en nähnyt, onko omia vai vihollista. Siirrytään vallan Romeo
osuus pohjoiseen tukemaan toiseen ryhmiin. Meillä tosiaan ei ole kuskia nyt. Huitteni ottaa irti, eli ne oli vihollista. Selvä. Kolmasella oli nopea kontakti vetäytyvään viholliseen tuolla Alpa 2 Pos 2 merkillä. Ykkönen tiedottaa siinä Alfa 2 plus 2, missä on etelän se talo, vihollisen ryhmä sen luona, vaunu vaikuttaa suolata ahapituusta. Reveli, miten siellä on tilanne siellä ryhmät sijainnissa? Vihollinen otti irti ykkösen vaunu, nyt vissiin suolasi ne kaikki tonne. Okay, no, me tullaan omalla vaunulla sinne. Kuitti, me odotan, että ne toinen vaunu lopettaa, sitten käydä jälkäisin varmistaa tapot. Kieltä, niin jos näet, niin se on tuonne metsästysmaja. Se on viimeinen havaittu vihollisen sijainti. Miki, SMF, näettekö missä meidän vaunu on? Meidän ees. Kuitti, otetaan ryhmä koko, eli me ollaan tästä vaunusta eastiin. Jees, ryhmä, lähdetään hitaasti tuonne Southwestiin kohti Savua. Sinne on vaunutaan paljon vihollisen ryhmää. Käydään katsoa, että sinne ei jäänyt ketään elo. Se, missä on toi metsästysmaja, niin sinne huudeelle ei mennä yllätä aukeaa, mutta... Mulla on vaunulla tasan 50 mielellä ja Southwestissa valkoisen savun vieressä. Ottakaa irti sinne, ammutaan. Eikä se oma kanuna ampunut. 10-3 tilanne. Eikä täällä muillakaan tämmöstä tykkää. 0-3, joku oma vaunu ampuu omiin ja Alfa 3 Papaa 2 Pos pisteelle. Kolmosella ei tappioita valmis seuraavaan tehtävään. Kakkonen 10 tilanne. Kakkosella pitäisi olla vieläkin täysvahvuus. Ehkä jotain lähikontaktia etelässä. Kymppi sai. Kaikki ryhmät pitää sijaintinsa tällä hetkellä. Bravo 1 vielä ottaa Romeo 9 haltuun. Odotetaan, että Alfa tulee tukemaan. Sitten aletaan liikkuu. Pidetään tässä nyt sijainnit vähän aikaa tähän Southiin ja Southwestiin. Hyvä duuni. Ottakaa pieni breather. Parsarapterit päässä Southissa. Suoraan lännessä pitää olla. Aika hakea niitä juomia, jos joku haluaa. Tässä näytti menemään. Se on sitten varmaan toinen joukkue. No, sitten ne jättää reput pois, jos ne oli vihu.
10 Bravo kolmoselle ja kakkoselle. Kolme. Bravo 3, Bravo 2, seuraavalliset käskyt. Ottakaa Nortti Juusolan kautta, koukatkaa tonne Romeo 9, missä on tällä hetkellä Bravo 1. Alfa ottaa Bravo 3 ja Bravo 2 asemat. Heti kun Alfa on asemissa, me hyökätään länsilaitaa etelään. Alfa hyökkää teidän nykyisestä sijainnista etelään. Hyppäätkö te reveli kyytiin? Pystyttekö te ajaa? No, joo. Selvä. Ajoneuvon nousu. Romeo 9. Ryhmälle tiedoksi tehdään koukkaus tuolta pohjoisen kautta. Ja lähdetään hyökkäämään seuraavaa kohdetta. Osa sinistä ei vissiin kuuluttanut. Eli ajoneuvo on nousu sinne. Jaltainen tehdään sinne, ajetaan aika tuonne Romeo 9 sinne mäen taakse ja odotellaan, että joukkueen koossa. Joo, sanoiko kaikki kyys? Kaikki kyydissä. Kolmonen liikkumassa Romeo 9. Eli minkälaista koukkua tässä ollaan tekemässä? Jos saatat kartan auki. Me ollaan nyt täällä pohjoisella tiellä. Ajetaan ajoneuvolla eikä tonne mäen taakse. Odotellaan, että joukkue on kasassa. Sen jälkeen ajoneuvon kyydissä. Rynnäkkö aukeen yli. Jalkaudusta tonne metsän reunaan, missä näkyy tuo Area 51 merkki. Ja siitä sitten mennään jalkaisin puita seuraillen etelään. Eli ihan suunnitelman mukaan. No, kyllä. Viholliskontaktia ei ole, niin mitä tässä nyt oikein pitäisi tehdä? Ykkönen kyllä oli nimenomaan ne viholliskontaktit, mihinkä ne vetäytyi, niin ykkönen. Näkyykö siellä Area 51 mitä? Nelakaatus. Ulos. Negatiivi. Ei oo vihollisia kuin. Kolmannen jalkautti nyt Romeo 9 pohjoiseen, ollaan valmiita seuraavaan tehtävään. Kolmannen ei menkää takaisin vaunuun ja menkää sen aukeen yli Area 1 jalkauttakaa sinne. Kolmonen. Okei, takaisin sisään suoritetaan tai hyökkäys saman tien. Kakkonen kyllä. Kakkonen kymppi. Kakkonen. Menkää teki suoraan sillä vaunulla sitä vihreätä viivaa pitkin. Eli kaikki aina voi nousee silinnässä vaan. Kakkonen saa. Tullaan vähän perässä. Seis. Mut ollaan liikossa. Ei oo vielä kyytissä. Juu, hyvä. Ykkönen tiedottaa, että sinne ekoviin syvälle nää sitten. Kaikki kyydissä. Mutta hiljasta näyttää tällä hetkellä. Ykkönen kymppi. Ykkösellä vihollisen jalkaväkkeen saat suunta 185. Ui hitsi, viholliset etelässä. Joo, just sinne minne ollaan menossa. Niin joo. Yrittää sitten kontaktikarttaa. Jalkautus. Joo, eli Area 51 East 1 tiedottaa vihollisen AT-taistelijoita. Mistä itään? AT? Joo, South East, se on varmaan meistä. Muistakaa Revelin jalkaväellä se itään. Tuomainen jalkautta. Kolmonen kakkonen, missä te olette menossa? Kolmonen jalkautta tuohon Area 51 merkille. Lähetään jalkaisin nyt etelään. Okei, kakkonen sai. Hyvä, jalkaväki, lähdetään ryömittää South Eastiin tätä metsäkaistalatta pitkin. Vaunu suojaa tuota meidän vasenta sivustaa toivottavasti. Muut ryhmät tulee perässä. Sinne ne voi taas ottaa kärjä.
Ykkönen tiedottaa Romeo 9 suoraan eteellään vihollisia siinä Romeo 10 vestipuolella. Suoraan etelässä pitää siinä vihollista. Granaatti ehkä lähellä. Me käytelkää vielä tämän vaunun taakse, mutta taas olemaan koneen kemerillä puskien läpi. Kolmonen kontakti siihen etelän vihollisen. Ykkönen kymppi. Ykkönen. Niin onko siellä sitä MSP4 pisteellä? MSP4 länteen 150. Alfa on kontaktissa, jossa on Sierra 7 ja A5. Onko se temppo miss? 30. On tässä faunun mies. Mä saan siihen kontakti siihen, mitä ykkönenkin tuolla on, jotka tuota ne yhdessä. Juu, ollaan tuli taistelussa. Kakkonen jatkaa sinne etelään, että blokkaa vihollisen liikkeen. Oma KK-taistelija jätti osumaan justiin, on tajuttamana ainakin. Joo, tulos. Kakkonen kolmen, onks toi vihreä savuteija? Onks muita tappioita kumminkin? SMF on pystyssä. On. Jees, mä oon tossa vieressä. Vaunussa enää PKT:tä jäljellä. Oliko MSP:llä täydennyksi, ammustäydennyksi? Main baseissa on täydennyksi. Saa mennä hakeen. Saiko ykkönen? Ykkönen saa, eli pasaista haetta ammuksi. Joo. Ja Sepe ja MSF, jos ei ole haavoja, niin jatketaan me hitaasti ryömitse tuonne South Eastiin. Joka meidän jalkaväki liikkuu eteenpäin. Kyllä, ja meidän oikealla puolella pitäisi olla kakkosryhmä jossain. Jatkoitte vissiin eteenpäin. Kyllä, jatketaan saattiin. Ykkönen tiedottaa, ykkösen pemaari lähtee täydentämään ammuksia passi. Sitä on hirveä kapeikko, jatketaan eteenpäin.
Kolmonen. Takaa A7, Sierra 8 alue haltuun. Ja koittakaa blokata se vihollisen liike siinä tiellä. Toista Sierra 8, mikä? Ottakaa Sierra 8 A7 huudeille. Blokakkaa vihollisen liike sitä Sierra 8, Sierra 6 tiellä. Kolmonen sai. Ykkönen kymppi. Ykkönen. Ottakaa toi Bravo 3 asema ja Sierra 10 alue haltuun. Mikä reveli jalkaväellä sitten? 03 on Sierra 10. 03 on tällä hetkellä siinä Sierra 10 näyttää ihan tyhjältä. Immonen toista. Mikä jalkaväellä kädellä me tullaan perään sitten rymymään sinne Sierra 8. Juu, kuitenkin. Jos on tulla autissa meidän eessä, kuuluu bulldogin ääni. Varmaan yli 100 metriä vielä matka. Onko se kakkosen vaun vai onko se vihollinen? Kymppi kaksi. Todennäköisesti vihollinen, se kuuluu ihan suoraan sautista melkein. Ryhmä, me jatketaan tätä meidän liikettä. Missä sauttiin vielä runsaasti. Etelässä ja bulldogki kuuluu siellä. Kaukonen, mennään reveli vaunulla kattaa saa bulldogkia vähän sinne. Elikkä mennään tuohon Bravo 33. Jalkaväellä southwesti savu, ei voi olla oma. Se pitää ottaa henki. Kolmannen kymppi. Kolmannen. Niin, ootteko sinne menossa sinne Sierra 8? Oikein. Kymppi. Ei, meillä on muuten kaksi Sierra 8 ja tää on ei, kumpi 7. Al 7 siellä Eastissä MSP 4 vieressä. Kymppi 1. Kymppi. Haluaisko menet sinne Sierra 10 vai tuonne Bravo 1-3? Sierra 10, mutta muutetaan sitä sen verran, että menkää tuonne Alpha Object 4 alueen. Alpha Object 4, kopi. Joo, kymppi kolmonen otti näkään sen etelänpuolisen sijarkasin. Joo, ei mitään. Takaa vähän suunta toinen ja korjataan. Täytyy ilmoittaa tuonne kiloon. Sä haluatko, että käännytään takaisin? Joo, joo. Siis idea oli, että menette sinne idän sijarkasi, sijarka 6 tietä katsomaan. AL-7. Vaikutetaan bulldogkiin. Kolmonen tarvitsi vihollisen vaunoon. Poistiin, vaikuttakaa vaan on, jos voitte jättää tätä samana irti. Okei, okay, jalkaväkö tähän liike 6, saatiin tota vähän uusia ohjeita. Ei mennäkään tonne etelään, vaan lähdetään suoraan Eastiin tästä tien yli. Sininen pitäkää nykyiset asemat, valkoinen ylittää ensin. Meidän vaunu otti osuman tonne. Moottori paskana jalkaudetaan latulessa. Kolmonen kakkonen, ottakaa sä nyt tulla sieltä vai pitääkö sinne tulla muittakin? Ampu suoraan Eastista. Kolmonen lähettää jalkaväen tästä suoraan itään. Kolmosen vaunu räjähti Sierra 1 pohjoiseen. Jossakin saalotissa, elikkä Sierra 8 etelään. Kuit tälle vaunumiehestä, ottakaa vaan irti pohjoiseen. Ryhmä muuten, niin kuten sanoin, me lähdetään suoraan itään ylittää tätä tietä. Eli otetaan pakka ensi kokoon tähän tien viereen, sen jälkeen lähdetään yrittää. Vauno ammuttiin suoraan Eastistä, ehkä jopa North Eastistä enemmän. Tuli tuolta mäen päältä jostain. Sä kuulutti, se tuli suoraan vähän niinku eestä se ampuminen, kun mä olin tuossa niitä teidän vasemmalla. Ei, mä näen ton raketin, kun se tuli tuolta. Onko vaunu miestä? Joo, kolmaselle tiedoksi toinen kasimerkki poistettiin, eli AL7.
kolmannessa ei yritetä liikkua tästä itään, vaunutuksessa räjähti. Joo, se on vähän huono. Miki, ootko hengissä? Joo. Hyvä, eli tulkaa kaikki hei tonne itään päin. CR 10 tuohon etelään tähän tien varteen. Käteen maailman ammustilanne. Vaumu saa vastaan. Jos olette kontekstissa, niin ottakaa irti. On miestä vissiin kuollut. No ehkä on pari, ettei mennä paikkaan niitä ollenkaan. Ottaa sitä uuden sillä väliin niin muille joukkueille tiedoksi alfa on käytännössä nyt tuhottu. Me otetaan tähän nyt vähän niin kuin puolustuslinja, että odotellaan, että ne tulee. Ja sille kakkosen vaunulle se, että jos niillä on ammukset aika vähissä, niin nyt on se hetki, kun lähettäytään mainbaseen hakemaan lisää ammuksia. Mainbaseista löytyy, mistä pystyy lastaamaan uutta lisäammuksia. No niin, sieltä näkyy omia. 10-2, ilmeisesti 0-2. A-tarviketilanne on ihan hyvä vielä. Joo, tämän kaverin tuonne mukana. Tuntuu siellä olisi aikaa tehdä se, jos tämä vähänkin tarvitsee. Ei mulla ollut vielä sekä. Temppa ja CP, onko mikä sijainti? Tässä edessä on otti puolella. 10-1. Kymppi. Oh, sieltä. Ykkönen, bravo, objekti vei 4 nyt, e-kontakti. Joo, levittäkää siihen koko mettän leveydelle ja pitäkää etelään aseman. Tempaa kaasu. Huomio, vihollista, bravo, objekti vei 4 north. Ryhmä, otetaan tästä tiestä yli nyt tonne itään. Siellä on ykkönen kontekstissa, eli katsokaa vähän. Meidät on käsketty suojaa tuota joukkueen ihan itäisiltä laitaa. Alfa on tuhottu. Riitää tossa ykkösen niin, takaa. Niin, ykkösen pohjoispuolinen kontakti. Tosta. Teidän pohjoispuolella kontakti. Oikein. Vitti. Ja kolmonen on ykköselle ihan tiedoksi kolmonen nyt iskee sit siihen vihollisen kylkeen, jos ne on täällä. Ryhmälle tiedoksi, eli suoraan edessä mahdollisesti vihollista. Kakkonen kymmen. Yksi näkyy kaatuvan tuolla. Kakkonen. Suunta olla. Onko teillä siinä semmoset asemat, että pystytte pitämään? 75 suunta, sinne kaatuu yksi vihollinen. No niin, levittäkää tähän, ketkä pystyy ja uudestaan tää metsä. Vihollista. Ykkönen on meidän oikealla. Teoriassa sieltä voi tulla jotain meidän selkeä. Ykkönen tuhonnut vihollisen taistelijapariin Alpha Objective 400 metriä pohjoiseen, ei enää kontakti. Onks ykkönen paljon tuolla saatessa päin? 100 korkeintaan, ihan tuossa vieressä. Northeast tuli kuullaan, CP vissiin kaatotaan joku. CP. Sitten meni SMF maihin tuohon. En mennä. Perkele kuka siinä. Mä tuon ihan tässä päällä, menee meidän yli. Yksi vihollinen pois. Joo, mie suoraan edessä. Ykkönen kymmen. Sieltä meidän North-East suunnasta tuli tää. Tuli North-Eastissä, liikkuu niinku tuonne meidän North-Eastin päin. No me jatketaan edelleen siihen suuntaan. Jatketaan aina tuonne metsän reunaan tuohon tien viereen. Mitä siitä asut? Mikäs se oli? Tämä kuulosti vaunulta. Tää on siis sitten tänne vasen teleporttaamaan täällä uusmaan. Ei ylitä tuota tietä. Otetaan tästä metsän reunasta niin tota asemat tähystys itään. On meillä näkö tässä outtipuolella. Tossa oli ainakin meillä omia tossa vähän sauttiin päin. Sautissa pitäisi olla omi tähystys itään. Tuomio on nyt saavuttanut tuon AL7 merkin, jotain hajalaukauksia tulee idästä.
tuhottiin joku 1-2 vihollista tähän metsään. Vihollista suunta 80, etäisyys 500 puitteeseen. Kolme pienet jossain Eastissä, niin on vihollista. Toi ykkönen ilmoittaa Leenin ääriin kaatun, ne tulee kohta pitkään. Juu, kuitti jotain. Näköhavaintoja täällä. Se pelaa sitten pari OBG-vetä, ykkönen kympin lyhyessä tarvessa. Korjaan siis Bravo-verkossa. Joo, saitteko äsken minun ilmoituksen? Saatiin idässä vihollista. Yksi ottaa ainakin irti tuolla kaukana. Siellä on ajoneuvo. Rekka vai asestettu? Näyttää rekalta. Se voisi ampua sinne suuntaan. Tuomen tiedottaa vihollisen rekka ottaa irti noin 200-300 metriä meistä. Rekka ottaa, ei ole vielä liikkunut. Missä päin? Toista. Vihollisen rekka jossain West Forest markkerista etelään. Onko ajoneuvolle niinku kohdassa suunta? Kyllä se jalka näyttää liikkuvan siihen suuntaan. Päivässä kuuluu. Nyt ne ottaa irti ajoneuvolle. Luotiin vaan perään jos ne. Joo, se oli tosi kaukana jossain. Okei, no ei vaadi sitä pitää. Kakkonen kymppi. Tempaatko selossa? Oh, uskekaa siihen Sierra 8, Sierra 1 väliin. Nortti east siitä, missä siitä paikka sitten. Kakkonen sai. Tosissaan tässä tän tiestä länteen puiden reunassa täystää itä. Sepe kanssa me ollaan susta varmaan pohjoiseen ja otat tohon partiokaverien viereen, niin eteeksi. Kolmonen kymppi. Joo, kuuluu tämä. Kolmonen. Teidän pohjoispuolella vihollista, jos ammuttiin tänne kymppiin. Ei vissiin kuulu. Ryhmälle tiedoksi, kymppi ilmoittaa vihollista pohjoisessa. Kolmonen sai. Reveli Taltsi, ollaan tulossa takaisin. Tehtävä alueelle menee 5 minuuttia, niin ollaan sen. Meidän Saudissa kulossa, eikö tuo ole vihollisen ampumista? Oh. Kommen ottaa nyt kanssa tuulta etelästä. Tässä ykkönen otetaan tulta myöskin etelästä. Eli ykkösen sijainti Alpha Office 4 ja vahvuus 4 meistä. Tulta otetaan etelästä ja äsken otettiin Eastistä. Eikö tämä edeveli? Jättekää se etelän. Mitään. Jättekää se etelän vihollinen siellä ykkösellä. Meillä on täysin syttää epohasa. Mutta muuta toimintakykyä ei oikein. Edeveli. Eikö tämä? Meidän tehtävä on vaan pitää. Se edessä bulldogkin, että tossa Sierra 1. Sepe kyllä kuuluu lähinnä. Ja Sierra 1. Etelästä ampuu, etelässä ampuu. Vihollinen ampuu etelässä. Juu kyllä. Sierra 8 vihollisen bulldog. Ykkönen, kolmonen, onko? Mikä tilanne? Ykkönen tässä vahvuudella 4, sijainti Alpha Object 4, kontakti etelään, vihollinen tuossa Prevent Enemy Use by Fire -saarekkeessa. Kuitti, kolmonen tästä pohjoiseen. Vihollista suunta 320 aukeilla, Northwest ylittää Westi-suunta. Jos pystytte suojaan kolmonen meidän enemmän tai Eastisivusta, niin sekin olisi ihan hyvä. Todennäköisesti tarvii vahvistuksen kuin millään kiikariin. Niin toista toisella. Suuntima. Oh, 325. Siinä havaintoa. Kolmonen kymppi. Kolmonen. Mua pakkaa se A7 pohjoista. Se on oma, älä ammu. Sen jälkeen menkää se tien ylitse ja puskekaa sitä tien Eastipuolia etelään. Se ykkönen saa rauha. Idässä. Vihollinen ampuu sieltä Southwestistä
Ei oo vittu northeastista, northeastista. Kolme on nyt kontekstissa, meidän itää ei pysty toteuttaa. On täällä Venaksi ja näitten vaunussa. Mikä mä ajelen niitten. Levittäkää itää tästä Vespasta. Kymppi, Raavo 01. Vihollisen maastoajoneuvo täynnä JV:tä ajoi justiin Romeo 9:ltä Area 51 läpi ilmeisesti kohti Respaa. Joo, se ajoi meidän vierestä. Tää on taas jalkamiehet värimme ja tähän sitten tonne itä. Tullaan vähän eteenpäin, niin ei ole kaikki olla sumussa. Kolmonen respalla, täys vahvuus, miinus vaunu. Tosiaan ollaan täällä MSP:llä, niin täällä on joku lähikontakti. Kolmonen. Puskekaa mettärä reunaa, Romeo 10, saatte. Kolmonen sai. Meidän nykyinen sijainti on toi Respan merkki, eli Area 51:stä Southiin. Jos tartan auki, niin ollaan täällä. Okei, ryhmät saatiin hyökkäyskästy. Lähdetään tonne Southeastiin ja sitten samaa metsäkaistalle pitkin sitten kohti CR-kymppiä, mitä viimeksikin puskettiin. Kunhan ne ottaa kärjen. Joo, älä musta BMP:tä. Porokaa sitä RPG:tä. Tempaatko huudella? Joo, mä yritän paikata sitten kaveri. Että... Kuitti. No me jatketaan sitä edellistä hyökkäysuraa pitkältä. Meet kiinni koot. Hoitanut hommat. Kilo. Bravo. Väärä verkko. Alfa, vittu, bravo. Minkä me teille intää? Tässä on nyt hirveä sumppu näitä alfan äijää, joten annetaan niille vähän tilaa. Se respopaikasta lähdettää Southiin. Southeast. Sitä metsäkaistaletta pitkin. Tavoitteena CR10. Alfa, pushing two squads eastwards on my information south of Area 51. Vihollisen jeeppi lähti suoraan Southeastiin kovalla vauhdilla. Kakkonen kymppi. No on Area 51 edelleen vaan uskon. Ykkönen, ottakaa Bravo 33 haltuun. Bravo 33. Kuitti. Kakkonen kymppi. Niin joku toisen vaan uskon. Joo, kyllä. Alpha 1, Alpha 10. Se meidän vaunu on ihan dead. Sepä meidän liike jatkuu tänne itään, ota partiokin. On Bravo ykkösen vaunun kuskin. No me käydään hakemaan uusi vaunu sitten tullaan tähän näin. Jaa, nyt taltsi on vapaan. Hyvä. Lähdetään tästä nyt tonne Southeast, otetaan tästä tie yli ja sit mennään sitä tien reunaa metsää pitkin tonne CR10:llä. Eli otetaan tästä hei Southeastiin tän tien yli, sitten jatketaan sitä tien reunaa tonne CR10:llä, otetaan siitä metsästä
asemat tähystys etelään. Sinne kärjessä. Kyllä. Selvä. Tämä metsä voi sitten hyvinkin olla, voi olla sekaisin alfan äijiä täällä, että ei tietoa, ketä siellä on edessä. Kakkonen kymppi. Kakkonen. Käteen tilanne. Aika huono. Ollaan kontaktissa nyt taas jonkin etellä ainakin. Ootte kontaktissa etelään? Oikein. Oli muuten aika hyvä reissu. Ei mitään. SMF voi vaan kiikaroida tonne aukeeta ja muu ryhmä jatketaan tonne southeastiin. Eli jatketaan liikettä ton tien myöhäisesti. Puita suojana käyttää. Ykkönen lähti respalta kohti Bravo 33 nyt. Hyvää työtä. Mihin sitä sitä spawnata? Se on ees interactionilla sitä autosta vetää se tuota se teleport-menu ja base. Ryhmä jatketaan enemmän tonne southiin päin. Harhaudutaan liikaa tonne metsän syvyyteen. Suoraan southiin, tiemme. Ykkönen kymppi. Ykkönen. Jatkakaa suoraan jatketaan sinne alfa. Jatketaan sinne missä on ne Dragon Steethit. Otetaan siitä tasalta asemat. Ykkönen, alfa, op, 4. Kolmenen sijar kympin tasolla. Joo, hyvä tuota kolmannen. Ottakaa se AL-7 tai se itäreuna siitä mettä saarekkeesta. Kolmannen. Jees, uusi käsky. Ykkösryhmä tulee tuohon meidän eteen suojaa tuon eteläreunan. Me otetaan taas toi itäreuna sit haltuun. Ja samat asemat kuin viimeksi, ennen kuin kuoltiin. Täystys itään metsän reunasta tien yli. Jatketaan enää enempää sinne etelään. Tästä niin tähystysasemiin pääsuuntana toi itä. Pitäisi taas estää tulevat koukut. Ykkönen on tässä meidän vieressä jossain samassa metsässä. Punainen savu vihollista etelä. Punaisessa savussa kuolema vihollista, jos näette tuolla etelässä. Halo. Halo. Kolmonen kymppi. Kolmonen asemissa tähystää itään. Käykää alfa objekt 3, sen jälkeen puskekaa Sierra 6 pohjoinen. Kolmonen sai. Punainen saa vaan ihan vitusti meidän seljessä. Tarkoitettiin tuolla edellä olevaa break. Kakkonen. Ryhmä, saatiin uusi hyökkäyskäsky. Objekt 4 suuntaan. Käskyn on ylittää tie, ottaa alfa-objektive 3 metsä haltuun, puhdistaa se mahdollisesta viholliskontaktista. Otetaan ryhmä ensin kasaan ryhmänjohtajan luokse. Mä oon tässä tien vieressä, niin sen jälkeen lähdetään liikkumaan. Kymppi yks. Savu oli ihan suoraan southwestista tästä.
10. Kuitti. Alfa Optima 4 halsu 1. Kuitti, onko täällä kannakki? Ryhmän kasassa. Sininen ottakaa tässä kärki, eli North Eastiin. Negatiivi. Alfa Objektive 3 metsään. Katsotaan se, että siellä ei ole vihollista. Tuommoinen lähti just ylittää tietä. Joo, no, eli teillä ei ole kontaktia? Ei kontaktia. Good. No kolmonen, muutetaan se reitti, että sen verran. Menkää se objekt kolmoselta Sierra 5 ja sieltä Sierra 3. Sierra 5, Sierra 3. Kolmonen sai. Ykkönen kymppi. Ykkönen, osat. Jos teillä ei ole kontaktia, niin siirtäkää Sierra 6 pohjainen. Täällä on vihollisen teku hylätty. Ykkösen. Alfa Objective 4. Markkeri Prevent Enemy Use of Fire vihollista. Ja meidän ryhmät esiintyy joku hirveä afikoukku. Katsotaan tää metsä läpi, niin sen jälkeen jatketaan Sierra 5, jos ei ole kontaktia. Toistaiseksi jatketaan edelleen North Eastiin. Reveli, meillä on... Meillä on se Reveli Vaulutango 5 täällä MSP 3 jääpuolella, niin mihin mennään? Jälkeväki ottaa kohta ton Alpha Objective 3 haltuun. Jälkeen kun meillä on se metsä hallussa, niin tuokaa sen vaunu sinne. Saitko? Sain. Ykkönen vaikuttaa vihollisen saattu. Niillä on toinen teku täällä. Hylätty myös. Bravo. Ykkönen. Kuitti ryhmän North Eastissä on tommosia isoja kiviä, otetaan ryhmä siihen koko. Onko teillä näköä siihen viholliseen, jos ammutaan epäsuorana niitä? Kyllä North Eastissä on tommosia isoja kiviä, otetaan siihen ryhmä koko. Nähdään, se on se Prevent Enemy Use of Fire metsän norttilaat. Ei tainnut tulla perille asti. Apuko uusi. Temppa tuu vai sitten suoraan norttista. Norttiin. Jaa matkalla. Tulla, tulla. Piti ottaa vähän brittiläistä verta väliä. Kakkonen kymppi. Sitä hyvä juoda. Ei nää iskemiä. Kuuluko yhtään sieltä päin, menikö päin vittu? En uskalla sanoa kyllä mitään. Jees, hajotetaan tässä, odotetaan hetki. Että... Kakkonen kymppi. Ryhmät saapuu paikalle ja saadaan staminaa, et sitä. Ketään tilanne? Pääsittekö tänne irti? Tähän aika 360 suojaa, kun tässä kohtaa pitää no olla. Päästään me. Haluatko sä meet sinne Alfa Objective 4 pohjoisen kautta vai jotain? No siellä jos on kontaktia, niin me muutenkin ollaan koko joukkojen vaihtamassa painosuuntaan tätä idän kautta. Tää ryhmät tosiaan staminaa tauko tässä kivillä. Suojaus aika 360. Okei, okay, eli vaunu, jos ei muita tehtäviä, niin me odotetaan. Onko sulla vaunua? On noista. Jalkaväki sijainti AL6 linja. Ehkä joku 6 vaunu. Saatko? Me tullaan sinne, selvä. Hypäkkää vaunu. Missä vihu? Ajakaa tuolta, missä ei viholliskontaktia kolmonen meillä on nyt. Eli West Forestin kautta, jos me saa ja alkaa ottaa tiedon vitosen. Me tullaan sinne. Jalkautus Sierra 5 kuitti. Niin, kierrätte West Forest-merkin kautta. Vittu. Ykkönen kymppi. Eli tilanne on seuraava. Meidän joukkue lähtee suorittamaan jonkinnäköistä koukkausta. Ottakaa irti siitä kontaktista. Itärannalla pitkin. Meillä on muut ryhmät seuraa meitä. Sierra 6 pohjainen. Otetaan ryhmä koko vaunun mukaan lukien, sen jälkeen liikutaan Sierra 5. Irti ja Sierra 6 pohjainen. Oikein. Ottakaa siis silmät niille taloille, mitä siinä vieressä on. Vihollista North West.
Vaunus on takaisin, viholliskontakti. Loistaa. Meillä on viholliskontakti, että meidän asemassa pohjoiseen, älkää aiko tänne. Deep. Kolmannen kontakti, se on West Forest pohjoiseen. Ui. Yks vihollinen maassa. Kakkonen kymppi. Kakkonen. Vaihdetaan jalkaa tuossa Alpha Object 3. Alpha Object 3, sain. Meillä on nyt jotain lähikontaktia täällä, menee heti. Lähetään kaksi vielä sitä henkilöä. Sepi, jos on sinko, niin voisi antaa sitä laukaksi sinne. Good. Vitusti yli vissi. Se näytti hyvältä. Oranssi sammuu omaa vihua. Vihollista, vihollista. Otetaan kassaan tässä porukka just. Tää on nimenhuuto järjestyksessä. Reeli pystyssä. Kuvitti. Kolmonen kymppi. Kolmonen. Sepeä. Pari jättäksessä. Kyllä, vihollinen tuhottaa ja vetäytyi meillä yksi tappio. Hyvää työtä. Puskekaa ja varmistakaa, että kaikki on tapettu sitä takaa. Temppakin yritti puhua mulle. Temppaa pystys myös. Eli Miki on kadonnut. Missä se sinne on? Loppuu sinne. Yks tekotaan. SMF, CP, sieltä tietoin. CP on tässä kivillä. SMF kuoli. CP ja Temppa on tässä kivillä. Kuittele, me ollaan nyt ainoat kolme, jotka on elossa. Mikistä ei tietoa? Osa porukasta voisi vielä pelastaa, mutta mä en löydä niitä mistä. SMF kuoli, se on tässä, jos tuut tähän. Eli SMF ihan tässä mun vieressä, mutta se on. Jaa, mulle selvä mitä. Kymppi yks. On siitä. Kymppi. Mä vaan nähän niistä aikaisemmin. No niin, nyt lähettää Alpha Objekti Venäjällä osalta sinne Sierra 6 pohjalle. Ja Sepp suojataan nyt lääkintämiestä tällä hetkellä. Kuitti, onko meillä tuolla vestissä ketä on meitä, ei ne kierrä meitä selkä. Pitäis meidän muu joukkueen siellä olla. Järvemmissä vihollista selkää. Näyttää melkein mun yli. Keltainen, mikä sijainti ja tilanne? Alpha 2, B2 boss, eli Alpha Objective 2 käytännössä. Lähdystetään Southwestiin sinne Objective 3 suuntaan. Joo, hyvä. Me paikataan haavoittuneita sen jälkeen käydään jalkaisin se läpi. Ei oo vain. Mielestäni on nyt hyvä, että me pusketaan tänne Southeastiin, niin hämätään vähintään. Tuo puhuu muuten väärään radion taas. Sopivasti luotiin. Vihollinen vestis lähellä. Kolmannen kontekstis tulta vestis lähellä. West Forest merkki. Kuitti. Kakkonen kymppi.
2, 10. Kolmasen vahvuus 1 plus 1. Siellä jossain Alfa, Opie 3 ja Vesporesti välissä on vihollista. No me jalkautettiin just tähän kolmosen päälle melkein, että lähdetään liikkumaan. No niin, hoitakaa yhdessä se kontakti. Kakkonen kolme otettiin tuolta meidän Vestistä. Kieltaiselle tiedoksi tuohon meidän pohjoispuolelle, niin jalkautti yksi oma ryhmä. Ootko elossa vielä? Kyllä, täällä on paikka SMF. Tää on ihan puoli död. Oliks toi friendly fire äsken? Voitais raiveli tulla vaalulla evakuoimalta ja pois sieltä, kun ei tätä kahdella ukulla mitään sillä tee. No on täällä koko kakkosryhmäkin. Tää on vähän epäselvää kuka ampuu. Parempi, että tuu täällä sinkomiehiä kuitenkin. Selvä. Eikä mulla antaa teille mitään ammuttavaa? Sepi on stabiili ja sillä on pulssi. Tarkistetaan onko sykkeä. Syke löytyy. Nyt se tarvii vaan verta ja sitten paikata ja sun muuta ja epiä. Mikäs meillä on tota? Reveli nyt niinku se joukkueen homman nimi tällä hetkellä ja mitä Alfa tekee kans. 10-1 vihollista. Vaikuttaa siltä, että joukkueet on nyt vaihtanut näitä hyökkäysuoria. Alfa on tuolla jossain länsireunassa. Meidän tarkoitus tehdä täältä idästä koukku, mutta täällä nyt vähän pysähkyi tähän kontaktiin. Joo. No mitäs? Meinataan nyt meidän omalla ryhmällä tehdä, mutta ihan kahdella miehellä ja valvulla paljon mitään. Paikataan nämä haavoittuneet tästä ja lähdetään selkeä. Pistetään paskaksi. Pitäkää asemat paskaksi. Pitäkää paskaksi. Joo, tai te olette paikannut, niin tullaanko me sinne vai puistatteko te mettää vai mitä te teette? Tääkö ykkönen? Konsultoidon kakkosen kanssa, kunhan ollaan liikuntakunnassa. Joo. Ilmoitella sitten vaunua tarvit meitä täällä mitään hommaa. Täällä on Pitif 2, että mä kiikaroin täällä vuoden mukaan kun se on vähän, liikutan kohta. 10-3, me ollaan kohta liikuntakuntaisia, mitkä on käskyt. Reivi nimikin. Jos ei se enää näe missään vihollista. Mikä teidän sija on? Jokaisen Sierra 5, Sierra 3. AL6 West Forest. Kuitti, mä oon Romeo 10 risteyksen kohdalla, yritän tulla sinne. Kymppi, voitko toistaa? Sierra 5, sieltä Sierra 3. Sierra 5, Sierra 3, tämän sain. Miks temppaa Sepe kunnossa? Sepe on kunnossa. Mikäs Pauli siellä kuuluu? Sepe on kunnossa. Mikäs te ei tiedä?
pauke kuuluu jostain meidän vestistä, ei oo täällä. Onko se on varmaan toi meidän kolmas asema, mä veikkasin. Ja Miki tiedottaa, minä kerkesin jo kuolla tässä välissä, ja minä olen nyt tulossa täältä Romeo 10 risteyksen suunnalta sinne West Forestia kohti, eli tulen teitä täältä Westin suunnasta. Hyvä. Odotetaan, että Miki saapuu paikalle. Sen jälkeen lähdetään etenemään South Eastiin kohti Sierra Vitosta. Voidaan tässä kohtaa tuoda se vaunu myös tänne meidän ryhmän asemiin, niin etenet tästä meidän takana. Eli meidän sijainti on tää West Forest Markeri. Missä se reveli menee? Edelleen tässä kivellä. Joku sinkkana lensis. Elennä meitä kohti, jossain tuolla meidän pestissä taistella. Suoraan etelässä kuuluu sinko, että... Kempi! En tiedä mikä homma. Eli odotellaan tässä tosissaan, että... 10. Mut tyypit saapuu ja sieltä lähdetään liikkeelle. Viistoista kaikille ryhmille, kymppit vai siinä taisi just tipahtaa. 15. Ykkönen. Hajautetaan vähän ja odotetaan, että saapuu. Lähdetään. Ykkösen sijainti, Sierra 6. Itä ensimmäinen talo, vaunu disabloitu, yritetään korjata vihollista, prevent enemy use of fire, siitä vestiistä. Eli teillä meidän oma vaunu vaurioitunut, onko kokonaan disabloitu? Miki, onko antaa etaa? 3 sekuntia. Tarvii ottaa henkeä. Joo, otan. Keltainen tuo kanssa vaunu tänne, lähdetään liikkeelle. 10-15. Ykkönen. Paikalla. Oliko siis niin ykkönen, että teidän vaunu on disabloituna, mutta ei kokonaan tuhoutunut? Oikein, kokeillaan korjata, otti kesken. Hyvä, ryhmä lähdetään eteneet tonne South Eastin tavoitteena Sierra 5. Tämä on sininen määrittää tahdin, kun teillä on stamnat pienimmillään. Vaunu seuraa perässä hyvän etäisyyden päässä. Kakkonen, 15. Mikä tilanne? Kakkonen saapuu tähän Bravo 1 pohjoispuolelle hengailemaan. Vahvuus joku 1+5 ja vaunukin on ok. Kolmonen suorittaa tällä hetkellä Sierra 5, Sierra 3 koukkuu. Lähimmät omat ryhmät meidän joukkueesta on meidän South West. Alfasta nyt ei ole tietoa, mutta ei pitäisi olla edessä mitään omia. Vaunu kyllä paljastaa meidät helvetin hyvin, kun se, jos se tulee perässä koko ajan. Vaunu myös suolaa ne viholliset, kun me törmätään niihin. Toivon mukaan. 3-15. 3. Mikä kolmosen tilanne tällä hetkellä on ja vahvuus? Täys vahvuus. Hold on for Bravo. Kolmosen vahvuus, 5-jalkaisin plus vaunu. Sautaan Sierra 5:lle minuutin kuluessa, ei viholliskontaktia. Ykkönen pitkässä taas. Kuitti, mikä ykkösen tilanne tällä hetkellä? Vaunu disabloitu, puolet ryhmästä on siellä sun täällä tai kuolleena. Ryhmäjohtaja paikataan. Ollaan Sierra 5. Otetaan happea. 15 sai. Jatkakaa teidän viimeisiä kommentoja, mitkä tuntuu teille anto. Kuitti, mulla ei ole tietoa näistä komennoista, mutta me ollaan nyt Sierra 6. Istiin Norra kompleksilla. Ok, komento, pitäkää Sierra 6. Bravo 2. Pystyttekö te liikkumaan Quebec 1:lle? Ruvetaanko Reveli Sierra 5 ohi, ajaa tänne pohjoispuolelle asemaan? Jääkää tähän toistaiseksi. 1-2, teidän etelässä on vihollista lähellä.
No, kuitti täällä. Lähin viholliskontakti on, se on heti siellä 6 ja 3 välillä. Eli ryhmä, seuraavat tavoite lähdetään tonne South Westiin rakennuskomplektiin. Kompleksi Sierra 6, Sierra 3 välillä. Eli lähdetään tän tien vasenta reunaa. Sinne ne ottaa kärjet, jatketaan rakennukselle asti. Bravo joukkue. Monta kopemaria meillä on vielä toimintakuntoisena? 03. Mikä on Viktor 1 ja 2 tilanne? Onko niitä olemassa enää? Tässä ykkönen on hengissä, mutta meidän asemaan tulee voimakas hyökkäys etelästä. Sinun takana reilu 50 metriä. Eli ykköseen tulee voimakas hyökkäys etelästä. Bravo 2, pystytte varmaan tukemaan ykköstä siinä samalla tasolla. Joo, kakkonen yrittää. Bravo 3 tilanne. Kolmonen matkalla tukemaan ykköstä ja kakkosta. Etä noin 2 minuuttia. Ei jäädä päälle sitä, että tähän aukiolla jatketaan kivien oikealta puolelta southwestiin kohti rakennuksia. Vaan nyt äystetään aukeen yli, jos sieltä tulee jotain vihollisia. Joo, tähän ystävällä. Edessä on sit omia rakennuksilla vihollisen hyökkäys tulossa tähän hetkellä etelästä. Kolmannen saapuu nyt tähän kakkosen viereen rakennuksella. Ryhmä asettaudutaan ne rakennus sitten tähän itäpuolelle metsään tähystys tuonne Southiin. Siellä on kuulemma vihollista. Taas on tällä hetkellä tommonen pieni yristeys siellä kolmesta pohjoiseen. Kakkonen kolmonen, voit kertoa missä vihollinen on. Ei näy vihollista. Tässä ykkönen, vihollista siellä 6. Okei, okay, break. Vihollisraportit on siellä kutosella. Ryhmä, ei jatketa etelään, otetaan suoraan vestiin. Siellä on siellä kutosella kulman vihollista. Eli otetaan rakennuksiin kiinni, me saatetaan olla niiden kyljessä. Odotetaan, toi sininen tulee. Ykkönen 15, kattokaa sinne Alpha Objective 4:lle päin. Mä oon ite täällä päin, mä olin näkevinen, että siellä päin on vihollisia tällä hetkellä. Ykkönen toistaa, siis meillä on vihollista ihan, me ollaan sillä heikolla. Eli sininen, mennään vestiin, missä näkyy tommosia halkopidoja, tommonen iso rakennus. Eli ykkönen ei voi hirveästi keskittyä muualle nyt. Missä päin ykkönen tällä hetkellä ammutaan, tällä tieto? Vihollinen on meidän siellä, tai siis ihan niinku siis silmillä, Sierra 6, pikkusen pohjoiseen. Sierra 6, ehkä suoraan vestissä pitäisi olla vihollista. Saako kakkonen tuettu sinne Sierra 6 vihollisesta pohjoiseen? Keltainen, saataisko se valmiin tänne risteykseen Sierra 3 pohjoiseen? Ilmeisesti kontakti on vähän hiipumaan päin kuitenkin. Ehkä pärjätään, mutta pitää putsella meidän lähipuskat. Tässä kolmannen pusketaan Sierra 3:sta länteen. Yritetään päästä nyt selkään. Jatketaan liikettä suoraan vestiin tuon seuraavan rinteen harjalle, jos nähtää se vihollinen. Tuolta Northwestistä kuuluu ammunta. Northwestissä on omia, vihollisen pitäisi olla suoraan meidän vestissä.
jättää pidemmällä tämän tästä harjantelta asemat täystä tähän hetkeen. Huomenna on nyt Sierra 6 South South Eastiin, ei vihollishavaintoa. Vihollista South West. 240-245. Huomenna alkaa vaikuttaa vihollisen. Vaunu, mikä sijainti? Ollaan Sierra 6, Northeast. 100. Puitti, vihollinen on Sierra 6 suoraan etelään. Lyhyt pätkä auki jo, siinä on metsää. Korkauskorra 50 siinä kohtaa. Korkauskorra 50 vihollista. 151. SS. Se on varmaan täynnä. Ykkösen vaunu siirtyy MSP:lle korjaamaan. Ykkönen vahvuudella 5 pisteellä, Sierra 6 itärakennuksesta. Pistosta sai. Kakkonen tilanne. Kakkonen paikkailee, tää on aika kaoottista. Kuoli valitettavasti. Vihollistulta South South Westistä. Kakkoselle sit tiedoksi tosiaan. Mä oon melko varma, että mä näin muutaman vihollisen tuolla Alfa. Jatketaan tässä, olette nää Savusaltissa, Southwestissä, niin sen viereen tuohon mäelle. Otetaan se alkoi. Respasin, missä oot. Okei. Mutta se PO-ko, oot hyvä. Mikki, meillä on kaksi respaa, mikä teidän sijainti? Kepe 2 etelään tai Southeastiin, vähän se metalla, jos me vähästetään korkeuspistettä 5-4 ja vihollista ihan kohdalla. Kuitti. Otan kommentista, kun mä oon siellä, saattaa kestää. Jees, good. Ja se vaunu vissiin lähellä kokeperille kuuluu. Vaunu tulee hakemaan. Joo, se vaunu kolmonen tiedottaa, teillä on tosiaan vihollisen vaunu, kepe 2 etelään, 5-4 mäkisen itä vuonna. Tutteks te nautaan met? Jes, odotellaan se kyri. Mitä vaunua on, mikä vaikuttaa? Heitin valko, savu. No se vaunu on mun omia. Tuli vittu seis. Ei oo 03. Everybody. Contact your squad leaders or your platoon leaders. Start moving towards Sierra 2. There are no more BMPs to the left. Meidän vaunu tulee hakemaan meitä. Good. Sitten tiedoksi, että ammustäydennykset ei toimi, joten käytätte sen mitä on jäljellä ja sitten vaikka ajatte sen päin puuta sen BMP:n. Taltse, muuttuuko meidän suunnitelma? Pelottelette vihollista vaunun moottorilla. Kuitti, Frex. Taltse, muuttuuko meidän suunnitelma? Kuka siellä nyt oikein luuttailee? Why are you looting our tank? Get the fuck out. Go, go, go. Sori, piti Alfa 2. Respat sisällä, respat sisällä. Turpa. Ykkönen kymppi. Ykkönen. Respat on sisällä. Yes. Kaikki kyytis. Kaksi IV-ukkoa myös mukaan. Tilanne. Sekaava osaa. Tempo vissiin kuulokessa ja vihollista ihan lähellä. Vaunu on. Mä en pois sen. Mennä pois kanavalta saatiin IV-tä kosi. Joo, meillä on omiikin tässä.
Vähän päällä. Eppu, vaihe kanava takas, kolmoskanava ollaan. Vaihan. Mä tosiaan kuolin siihen ampujan paikalle ja sit mä lensin ulos vaunista ja sit mä olin hetken aikaa taas elossa ja sit mä kuolin taas ja sit mä lensin taas vähän. Sit mä olin elossa taas 2 minuuttia. Noni, seis. Tässä on Reveli Intercomissa. Kuinka lähelle te uskallatte vielä meitä? No, Sierra kolmoselle. Oppikse vielä vitonen kaikki viholliset. Selvä, tehdään näin. Lähetäänkö? Lähetään vaan. Pakittaa, kyllä. Missä on mun kaikki PKT-ammukset? Tää oli Respassa. Hylättynä. Tää on muuten näin se Q2 nyt haltuun vaan. Aha, okei. Okay. No meillä on tuota niin 6 isoa kuulaa, 304 noita pienempiä, mutta mä en oo varmaan onks nää niitä AP-tä vai ei. Ollaan Sierra kolmoselle. Ollaan jo vaan. Mikä vaunu tossa meidän eessä sitten? No siis se on toinen vaunu, mutta ei saa enempää tolpasta siis, sitä mä tarkoitan. Aa. Joo. Hyvä. SMS, jalkotaan tähän. Hammus täydennys tuosta, mutta no. SMS, jalkotaan tähän. Jees, lähdetään tonne Quebec 2 etelään. Siellä on oma ryhmä, otetaan ne kiinni. Tässä ovat lähteneet kävelemään Sierra 3:lta kohti oman ryhmän viimeistä sijaintia. Onko siellä vastaanottavassa päässä ketään enää elossa? Oh. Jos lähdetään etelään. Kuitti täällä keltainen, onko täällä mitään A-tarvikkeetta autossa? Ykkönen tiedottaa, Alfa on tekevää 5 mielikin vihollista. Jaa, 5 lipasta. Sitten vaunussa siis, itessään. Niin, kolmonen tiedottaa, PP2 etelän pieni rakennus siinä ympärillä vihollista vielä. Kuitti kolmonen, ootteko te missä siellä kompaan? SMS suoraan vesti. Sä et tulenut Alfon mieheen, niin varokaa, älkää ampuko niitä. SMS. Ja kolmonen on täällä Quebec 2 etelä. SMS suoraan vesti. Väki 5-4. Läntää. Kuitti. Siihen tulee niitä omia nyt tosi paljon. Antaa niiden pussata se kakkonen. Kolmonen, onko teidän RJ vielä välissä? RJ matkalla spahmista. Okei, okay, hyvä. Ei, jos olet seis tähän, olet karta auki. Ei vaan näin. Me ollaan PLT. Täällä. Kävellään tosta metsän reunaa pitkin tonne etelään. Saitko vai ootko mutalla? Ei kuulu mitään, jos puhut. Haloo. Nyt kuuluu, hyvä. Q2:lla, kakkoskerroksessa vihollista. Kakkonen kymppi. Kakkonen kymppi. No kakkonen. Mikä tilanne on? Siellä kontakti? Tapellaan Bulldogin kanssa, joka on suoraan tässä etelään. Kuitti. Pystyisikö joku vauno tulee auttaa sitä? Mitä se Bulldogia on? En näe, kuka sieltä on voi kerkeä. Mäkialu. Noin.
respat saapuu tähän edelliselle mainitulle korkeuskäyrälle. Onko jalkamäki kuinka pitkällä? No, mikin on vissi enää elossa. Mä oon tässä... tässä Kepe 2 saottiin toi 5-4 mäki tällä mäelle jossain pyöri. Kuulitte jo tässä varmaan kohta. Tämä on ollu paskana. Pystyykö korjaa? Tähän mäelle otetaan pahasti nyt tulta, eikä näitä tulla esten. Mistä suunnasta teitä nyt ammutaan? South ja West väliltä tänne, eli Kepe 3 käytännössä siitä etelä. Iltaa. Terve. Kai noin omi. On. Kolmonen vaunu tuhoutuu, jakain vahvuus 3. Se on AFN-puskia tuon rakentelulle alueelle. Otetaan tota... Kierretään tuolla vihreillä savulla jo omia kaukana tuolla South. Joo. Kierretään tämän mäen itäpuolelta, mennään ihan tuonne Southiin ja mennään tuonne tämän rakennuskompleksin eteläpuolelle. Jostain Northwestistä on. Northwestissä on kyllä omia. Tuossa etelään tuohon metsään, sitten lähdetään puskeen vestiin. Piholle vihreän savun länsipuolelta tulee traceria. Mikki, ootko elossa? On paikka sitten, niin on vähän teidän perässä. Joo, kuitti näin. Mä en muutama jaka. Purtin 3. Kiitos. Eikä riitä. Mä tulin just etspasta, mulla on täys setti, jos tarvii ammuksia. Hyökätä päällä. Tai hyökätäänkö päälle, Marko? Joo joo. Jostain bestistä luotiin. Kymppi, ykkönen. Kymppi. Ykköset
tosiaan eri maissa, mulla on komento. Meillä on alfa-objekti 5 hallussa, hengissä on joku 4-5 jalkamiestä plus vaunu, joka on siitä vestin tuolla pellolla, se unttaa kaikki sellaisen partiota. Niin tota, mä puskan mulle jalkamiestä tällä hetkellä eteenpäin kohti tota kolmasta. Joo, miten vastaatte taistelette, kun tää alue on omiin hallussa? Jolla jollasta luotia tulee tuot jostain vestistä. Siihen me tuhottiin kautta etti ne pois. Jatketaan puskoa suoraan eteenpäin. Ottakaa se Q4 haltuun. No Q3 on hallussa. Kuitti. Eli SMF-temppa jatketaan tuohon vestiin tuohon puulinjaan asti. Jos on tommonen aukee, niin ei mennä sen yli. Tota, kymppi tarttis medikkiä Kepe kakkosessa. Sori, Värkanava. Elikkä kymppi tarttis medikkiä Kepe kakkosessa. Päästkö? Joo, tää on omilla aika lailla hallussa alue. Hyvin mahdollista me puhdistetaan täältä tätä eteläpuolen metsää. Täällä yks tota, antautunut. Otetaan vanniks. Oliko se SMF, joka puhuu? Joo, meillä on täällä antautunut. Meidän medikkiä tulos sinne, Kepe 2. Joo, mä tuun sinne. Kuitti, mä voin tulla vastaan. Ei oo pakko tulla, jos ei halua. No mä jään sen sitten juoksessaan tänne. Kakkonen kymppi. Kolmonen kymppi. Kolmonen. Tilanne. Sijainti 200 metriä kube 3 etelään, vahvuus 3, break. Meillä on yksi vihollisen taistelijan vankina, break. Vihollisen ajoneuvon ääni suoraan vestistä jostain kube 8 suunnalta. Hajautetaan tuolla vihollisen vaunuissa. Otan tästä asemat tästä tää vesi. Ykkösen medikki. Missä on aikataan piilossa? Mä oon tässä kompaatin keskellä. Joo, tässä odotellaan 20 minuuttia, että tehty. Joo, what's up? Oh, I can hear you now, hello. Yes, we can hear you now. Ah, that was weird. Dirty bastard. No, I didn't mean to take the uniform, but oh, yeah. I want the gun. Siellä on sen. No vähän hyödyttämättä tuntuu, että ehkä yeah, I'm sorry about the uniform, I just want the gun. No, en mä tiedä, se punainen raja on 5 metriä tästä eteenpäin. You can keep the helmet. A bit cold, is that right? Mikki, ota vähästysvestiin, mä vahvelin vankia. Ja mä tiedän mitä puskii. Siis tarkoitan, että onko hyötyä aukee esimerkiksi etelään kohti Braavan. I was trying to pick up my uniform, but I don't know where it's going. Ei, kun se alfa on täysin siellä. Alright, no niin, selvä, me pidämme asema. It's in the ground, if you like press the I, you will get the inventory. Oh. Yep. Oh yeah, seen it, thanks. Yes. So what's up, dude? Okay, extra ihan kokonaan. What's that, sorry? What's up, dude? Yeah, nothing much. I don't recognize the voice. No, hyvä, että melkein. Oliko siellä KV3? No niin. Onneksi ehdit melkein tehtävänä. Congratulations. Vielä ehtii. We look through it. Tami loppuu. If anything, we survived. Unlikely in this scenario.